Joo, terve. Täällä ollaan Lagalan väylällä 16. Ja mä näytän teille, miten tää tehdään. Kiitos. Väylän mitta on 105 metriä ja 5 metriä. Rauta on 54 asteinen vetsy. lyöntivuorossahan oli Lasse Vaajanen. Oi, oi, oi. Upeat. Älkää tehkö tätä kotona. 5 metriä jäi. Oli hieno lyönti. Sitten seuraavana vuorossa Lenni, Mainio, Vainio. Mikä maila? Lähden riskeeraan 5-8. Pieni on. Ai nyt on, voisin sanoa, että pommin varma vesi. Toppi osuma. Vähän vasemmalle kiertää. Ja nyt tulee hyvät spinnit. Ja Vähän pitkään ja pienellä spinnillä takas greenillä. 15-metrinen putti. Mä lähden pizzerillä rakentaa vasemman kautta. Mikäs se Teron italiankielinen nimi nyt olikaan? Dickuratelli. Dickuratelli lyö. Mikä maila? Pizzeri. Pizzeri. Ja toivotaan kaikkea hyvää vaan. Se on nyt. Se on hyvä. Kato, Kurotelli ottaa greenistä. Ottaa sieltä greenit. Rinteelle. Ei! Nyt meni kyllä vähän pitkäksi. Mutta on pelissä vielä. Pelissä on ja sit vaihdetaan Kuvaa ja vuoroon tulee pitkä vahinko. Millä mailalla? Ihan kevyt pizzeri. Semmonen ihan, että vaan kosketetaan mitään. Ihanasti. Mä menen ihan tähän sun taakse, niin me nähdään vielä ehkä mahdollinen pallon lentorata. Vähän tuolta alhaalta kiinni ja pannaan tosta noin. On hyvä. Nyt on holari. Se on holari. Kato. Se on holari! Siihen mene! Ei!